Perukasta kirkolle kun lähettiin, usein siellä oltiin jo kunnissa. Eipä sitä sen ajan kyydillä päässyt 10 kilometriä tunnissa. Talvella suksilla hiihdettiin, kesällä kävellen kuljettiin. Ei sitä huristeltu 1100 niin kuin nykyajan koneilla. Taisi olla helluntai lauantai, kun tämä poika asiata kirkolle sai. Asiat kun ensin hoidellaan, helluntaita sitten juhlitaan. Sitten me tilkkanen maistellaan, aamuyöksi jonnekin makoilemaan. Mutta kun tulikin se korttelin tarve, ei mahtuna minnekään sisälle. Aikamme kun ulkona toljailtiin, korven kyyneltä maisteltiin. Lopulta mä ehdotin Erkille, lähetäpä Tuupalan saunalle. Saunan ovi auki kun tempaistiin, arvapa ketä siellä kohdattiin. Sinne oli kerätynyt korttiin sakkinen, säikähti jotta tulo poliisi. Oli siellä kihojakin nurkissa, Männy se lauleli